kolme ryhmää? Ei. Ai miksi tossa on? Kaksi. Se varmaan näyttää vähän pöliästi. Saattaa olla. Ei kun niin joo, se näyttää jo tolla. Onko siinä eri painoluokkaa? Kolme eri painoluokkaa. Joo. Mutta eikö siinä? Eikö niissä lukee se? Kyllä. Eikö siellä ole joku lokero, missä lukee? Se on kuitenkin tossa niinku etosta, joo, tosta jokerosta. Näissäkin. Niin tuo tuolla. Joo, kyllä. Joo, painoluokka, mutta tääkin pitäis olla niinku tavallaan ruksattu kaikissa toi. Mut ei se oo jostain susta ruksattu. Mut niissäkin pitäis olla niinku se, että helvetin just niitä lampuja pyörää. Itse mä löydän nyt sen tuomarilistan taas. Täällä. No niin, ja hyvää alkavaa iltaa tässä. Alkaa tämä iltaryhmäosio 3-4 minuutin kuluttua ja tuomarit pyydetään esittelyyn. Tämän viimeisen session tuomarit Juha Edelaukko, Team 365, Jyrki Alattalo, Laitila Voimailijat, Seija Skuukman, Etelä-Suomen Voimanostajat, Kai Mattila, Etelä-Suomen Voimanostajat, ja Jyryssä on Markitta Salminen, Lope Voima ja Kuntotiim, Ilkka Seppälä, M-Club ja Ville Orasmaa, Kraft Club, Eke. No niin, tällä tuomaristolla 3 minuutin kuluttua aloitetaan. Ensimmäinen ottaja on silloin Aurora Jokela, 107,5 kiloa. Ja tässähän on sitten 7,6 ja 84 plus. Aloitetaan. Ensimmäinen aloittaa siis Aurora Jokela.
Ja näin, tanko valmis, 107, ei vielä, anteeksi, tiedätkö mä. Ja nyt on tanko valmis, ole hyvä. Jokela kiinteistö välitysalan ammattilainen Lohjan podaus. Tanja Koskinen huoltaa ja valmentaa. Ja Aurora on 21V. Ja valmistautuu Honkonen. Ja hyväksytty nosto. Sitten no. Milja Honkonen, Tampereen voimanostajat. Honkonen Ilja on 28-vuotias lääkäri. Huoltajana Konsta Sarvela. Tanko valmis, valmentajana Juho Uusisaari. Varma rauta on. Ja näin 90 nosto. Hyvä. Sitten tulee Kristiina Kolmer, Helsingin Tarmo. Viisivuotias Helsingin Tarmon edustaja, tanko valmis ja jo alkaa omalla henkilökohtaisella ennätyspainolla, huoltaa ja valmentaa Juho Suomi. Ja näin hyväksytty. Nosto. Tanko valmis? Tulee Heini Müller, Idän voimailijat, Joensuulaisseura, 127,5. Heini Müller, viestintäsihteeri, 31V. Huoltajana Pekka Müller. Ja sitten Outi Nyman valmistautuu. Kaksi yksi nosto hylättiin. Outi Nyman. Joensuun punttipojista. Seuraavana Outio rakennusmaalari, 32-vuotias.
Tanko valmis. Markku Nevala huoltaa ja valmentaa. Ja sivuaa aloituksella omaa henkilökohtaista ennätystä. Ei paina mitään. Katarina Lehto, valmistaudu. Erkki. Hyvä, Erkki. Ja hyväksytty nosto. Sitten. Tulee Katarina Lehto seuraava. Tanko valmis. Kaksivuotias uravalmentaja Max Power, Nokialaisseuran edustaja. Ja hyväksytty nosto. Hyvä. Sitten jatkuu Saaralainen, Team Nordic Thunder, 142,5. Saanko valmis? Tänään 2,5 oli nyt Laine. Laine on 42-vuotias tutkija. Team Nordic Thunder seura. Samuli Laiden huoltaa, valmentaa Mats Finne. Hyvin meritoitunut nostaja jo. Ja 90 hyvä. Nina Lahtinen, Savonlinna Jyri, 157,5. Mira on erityisopettaja, vastaava semmoinen 34-vuotias ja Savonlinna Jyri on seura. Tanko valmis. Huoltajana Venla Tolvanen, Otto Markkanen, valmentajana Juho Honkanen. Maailmanmestaruuskilpailujen kahdeksas klassisen penkissä sitten Suomen mestari. Ja hyväksytty kuudes nosto. Hyvä. Sitten tulee Tuulia Lohivuo. Viime vuoden hopeamitalisti ja nuorten ikäluokassa on paljon merittiä Tuulialla. Kankaanpää voimailijat. Seuraa Mats Finne huoltaa ja Tanto valmis. Ja Mats Finne myös valmentaa ja Jari Lamminen myöskin on Tuulian taustavoimina. Jokela Honkonen valmistautuvat. Voivaa Vihonen rankkitilastojen 7. Kaksi yksi nosto hyväksyttiin. Uusi kielos Aurora Jokela. Lohjan podaus. 115. Kiinteistövälitysalan ammattilainen. Lohjan podaus. Alle.
Onko valmis? Lekkeilyä pampikoiran kanssa on myös huomannuttanut. 2.3.176 nuorten S-bronssimitalisti tänä vuonna. Yksi nosto ylättiin. Tanko valmis. Honkonen, Tampereen voimanostajat, 117,5. Kaksi yksi nosto ylättiin. Täällä näkyy mulla. Pyller seuraavana 127,5. Idän voimailijat. Nyman valmistautuu. Nyt on Heini Müller idävoimailijoista. No niin, nyt oli hyvä. Hyvä. Sitten Outi Lyyman Joensuun Kulttipojat 135. Onko valmis? No niin, voimaan. Ja merkki. Mennä, mennä! Merkki. Hyväksytty nosto, hyvä. Jatketaan, tulee Katarina Lehto, Max Power. Lehto, uravalmentaja. Tanko valmis, Timo Kaasalainen valmentaa, Joona Ruoho ja Tutta Matson huoltavat tänään.
tänään hyväksytty hyvä prosto. Saadalainen, Team Nordic Thunder. Ketanko valmis? Saadalainen, Nordic Thunder, 147,5 viime vuoden ylitornilla pidettyjen kilpailujen pronssimitalisti. Lahtinen valmistautuu. No niin, ja hyväksytty nosto, hyvä. Sitten tulee Mira Lahtinen, Savonnan Jyry. Mira Lahtinen, erityisopettaja. Tanko valmis. Sivua omaa henkilökohtaista ennätystä tällä 165. painolla. Kunnolla. Samanlainen kuin oli tuo ykkönen, jota Lohivua, valmistaudu. Ja sitten Jokela. Ja nyt on Mira Lahtinen Savonlinnan Jyrystä. Ja näin hyväksytty nosto, hyvä. Sitten jatketaan, tulee Tuulia Lohivua, 170. Tuulia oli viime vuonna tämän. Tanko valmis? Viime vuoden tämän sarjan kakkonen ja ykkönen oli Leena Saastamoinen. Hän ei ole nyt näissä kilpailussa tänä vuonna mukana. No niin, viime vuoden hopeamitalisti Tuulia. Ja sitten Jokela valmistaudu. Aurora Jokela, Lohjan Podaus. Aurora Jokela, 117,5. Kiinteistövälitys alalla toimii 21-vuotias. Tanja Koskinen huoltaa ja valmentaa. No niin, Tanko valmis, Jokela. Sitten Kolmer, Honkonen valmistautuvat. Valitettavasti hylättiin. Kolmer, 120, Helsinki Tarmo. Kymppi päälle hänen oman parhaansa. 115 tuli jo 5 kiloa päälle oman ennätykseen. Ja nyt sitten tällä reissulla, jos tämä rauta tulee, niin tulee kymppi.
Onko valmis? Onko ne valmistautunut? Nyt Kristina Kolver, vanha perinteinen Helsingin Tarmo, monipuolinen seura. Etenkin voimailua ja kamppailu-urheilua siellä on ollut heidän lajikirjassa mukana. Onko ne valmistautua? Punaista nostottuna. Milja Honkonen, Tampereen voimanostajista, seuraava. Tanko valmis, Honkonen, 28-vuotias lääkäri. Viimeinen kyykky. Te ovat henkilökohtaiset ennätysraudat siinä. No niin, nyt sitten. Milja, rauhassa vaan. Rauhassa vaan. Ja hyväksytty nosto, hieno ennätys, hienoa. Sitten Heini Müller jatkaa idävoimailijat. Joensuulaisseuran edustaja, viestintäsihteeri, 31-vuotias. Huoltajana Pekka Müller, valmentaa Juha Olli. Voimanostajana koira harrastusta ja neulomista voimanoston lisäksi. Tanko valmis, Müller, Nyman valmistautuu. No niin, nyt on Joensuun seuroja sitten. Pidä voimalle tulee sieltä ja sitten Nyman edustaa Joensuun punttipoikia. Ja näin hyväksytty nosto, hyvä, hienoa. Nyman, 140. Lehto valmistautuu. 2 nostoa tilaisuus muuttaa alkavan ryhmän aloitusta. Tanko valmis, Outi Nyman. Rakennusmaalari. 32V. Nyt täysillä. Markku Nevala huoltaa ja valmentaa. No niin. Merki. Ja paino! Paino. Merkki! Ja 9 nostoja. Tuliko peräti 12,5 kiloa lisäystä? Lisäystä jalkakyykyn omaan henkilökohtaiseen ennätykseen. Ei tullut peräti, vaan tuli. 145 on seuraava. Katarina Lehto, Max Power. Tanko valmis? Lehto. Uravalmentaja 32V. 145 on siinä nyt sitten. Laine valmistautuu. Ai. Se oli. Se meni ypariksi. Saara Laine. On jatkaa sitten Tim Nurin tänään 152,5. Saanko valmis? Laine.
tutkija. Masters ykkösten ehdokastelus kolmonen tänä vuonna. Viime vuonna Masters ykkösten hopeamitalisti. 42V-tutkija. No niin, 2-1, nosko 9-1. Sitten Lohivuola 170. Ja samasta painosta valmistautuu. Ei enää muutoksia alkavaa ryhmää ja samasta painosta valmistautuu. Samalla painolla Lahti. Ja nyt 170 ja 2 peräkkäin. Tanko valmis. Lohivuo. No niin, nyt tuuli otetaan. Tietysti. Ei paine mitään. No niin, tuuli nyt. No niin, sitten Lahtinen, sama paino. Ahlgren, Salonen valmistautuu. Tanko valmis. Täysillä. Kristiina Ahlgren, 55 kiloa, tiimi tikeä. Kristiina on näiden kisojen toiseksi vanhin nostaja, sosiaalityöntekijä Hämeenlinnan kaupungilla. Valmentajana Hanna Ahola. Kerran kisannut täällä kansallisessa kilpailussa. Saavutus on, että saan olla täällä mukana. No niin. Ja Oulussahan Krissi oli myös mukana. Ja näin, Tanko valmis? Salonen valmistautuu. Nyt korkeus on. Ahlgren. Kello pois. Nollataan vielä kello. Ei vielä, otetaan kello. No niin, nyt Tanko on valmis. Ihan rauhassa vaan, aikaa on vielä. Vielä, mene. No niin,
meni punaiseksi ja kyllä siellä... Katsotaan, odotan nyt kyllä tässä joku ratkaisu. Joo, ja täällä on sitten on Agnanille kierroksen jälkeen tulee uusi tämä nosto, tämä ykkösnosto. Jatketaan. Saara Salonen, onko valmis? Mä pidetään pöytäkirja näin nyt, että siellä on nyt, pöytäkirjaa ei kosketa, siellä on nyt Agnanin ykkösnosto, se on punaisena, mutta todellisuudessa sitä ei ole nostettu. Kierroksen jälkeen ei mitään hätää. Ja näin yleksytty nosto, hyvä. Sitten Savilaakso. Marjakaisen Savilaakso, Oulun Salon taisto. Savilaakso on anestiahoitaja. 36V, huoltaja ja valmentaja Sami Keskinen, aloittanut pari vuotta sitten voimanoston, treenaa ainoastaan kotisarjilla, kaksilla, kahden lapsen äiti. Oulun Salon taisto on seuraa, 140 aloituspaino, tanko valmis, Asanti valmistautuu. No niin, meni punaiseksi tämä nosto. Liisa Asanti Nummela, Iron Lifters, 145. Valmistautuu Jokivirta. Tanko valmis. Jokivirta 32V, huoltajana Simo Sistonen, valmentajana Juho Honkanen. Munapaine.
Pohjola valmistaudu. Ja hyväksytty nosto, hyvä. Sitten jatketaan Jonna Pohjola 160. Jos tää saa uuden, niin miten se merkitään, että se on uusi eikä kaksi? Markus tulee punaisesta, sitten ei koske tässä jollekaan. Se voi sitten vaikka olla punaisena. Taanko valmis? 155. Pohjola, Jonna Pohjola, luokan opettaja, opiskelija. Jurgi Pauer, kokkolaisseuran edustaja Kai Haarala huoltaa, valmentaa itse itseään. Klassisen voimanoston SM4 viime vuonna. Pari vuotta on valmentanut näin tavoitteellisesti voimanostoa. Ja hyväksytty nosto, hyvä. Sitten jatketaan Annina Luotonen. Annina Luotonen. 180. Onko valmis? Powerlifters, Pori. Pori. Luotonen. Ja Luotonen on myös. Täällä kolme naisnostaja nyt on tehnyt yli 500. Luotonen, Kaasalainen ja Laitinen on tehnyt klassisessa. Nyt tulee sitten kierros on päättynyt. Aakreenin ykkösnosto eli 55 kiloa. 55 kiloa. Ja nyt sitten Tanko huolella niihin virityksiin. Sitten tulee sen jälkeen, jos se on 4 minuuttia. Tanko valmis? No niin, nyt sitten Kristiina Agrenin ykkösnosto 55 kiloa. No niin, Krissi, nyt huolella. Rauhallisesti. Kaksi yksi nosto hyväksyttiin. Ja nyt odotetaan hänen. Älä turhaa. Ei se tunnipä. Pieni hetki. Nyt odottaa hänen korotus tässä. Ja nyt sitten tulee kuormaus Agnenin. 65. Ja näin Agneni sitten 65 kiloa. Ja kun Tanko on valmis, niin hän kun nostaa nyt itse sen jälkeen, hän on 4 minuuttia aikaa valmistautua. 65.
No mikä nyt? Joo, nyt. Taku valmis. No niin, ei Krissi. No niin, sitten. Krissi. Ja Krissin kakkososta nyt sitten. No niin, nyt huolella. Salonen valmistautuu. Sieltä vaan, rauha. Pidä. No niin, ja kolme valkoista puolesta nosto, hienoa. Sitten mennään Saara Salonen 130. Äänikosken uima. Teijo Hytönen puoltaa ja valmentaa. Tämä rauta sivuaa hänen henkilökohtaista ennätystään. Myös harrastaa metsästystä voimailun lisäksi. Savi Laakso valmistautuu. Ja näin tanko valmis. Näin sitten, Saara Salonen, Äänekosken huima. Näin ylös, ylös! Tulee! No niin, hyväksytty nosto, hyvä. Sitten jatketaan Marja-Kaisa Savilaakso, Oulun Sanon taisto, 140. Se meni Marja-Kaisalta punaisiksi toi edellinen nosto. Nyt täytyy korjata se tilanne. Anestia-hoitaja, 36-vuotias. Sami Keskinen toimii taustajoukkoina. Tanko valmis. Ja Asanti valmistautuu. Ja sieltä niin työntää. Hyvä. Kaksi yksi nosto hyväksyttiin. No niin. Seuraavaksi Liisa Asanti. Nummela Aerolifters 155. Liisa on toiminut 15-vuotiaana liikenneopettajana. Ja vaan saavutuksia Masters plus 84 maailmanmestaruus pronssia. Tanko valmis, Euroviisutuskilpailujen hopeaa. Pohjinapannu. Kilpailussa pronssia ja hopeaa. Kolme koiraa. Asennetta nyt jo! Jokivirta valmistautuu. Sama paino. Pienet askeleet. Rauhassa, rauhassa. Nyt kyllä tämä asti. Kun on paineet ja syvälle lasautat. Sieltä vaan työnnä ylös. Paino, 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 paino. Hyvä Lissu. No niin, ja 90. No niin, hyvä. Sitten jatketaan. Elvira Jokivirta, 105, sama paino. Sama paino. Tanko valmis. Jokivirta, IM 365.
on korotuskelpo teillä? Älä vielä. Missä on korotuskelpo teillä? No niin. 37. Älä vielä. Korotetaan saasteita. Ja näin 90 nosto. Jatketaan. Jonna Pohjola sitten Luotonen valmistautuu. Tarko valmis, Pohjola. Muista merkki. Omat henkilökohtaiset ennätyspainot siinä. Paine keskelle. Paina, paina. Ei, ei, se meni punaiseksi. Sitten Annina Luotonen, 180. Power Lifter Spori. Tanko valmis? Kunnon sitten! No niin, nyt huolella! Hyvin selkää, jalat tarkkaa! Tarkkaa nyt! Akveen valmistaa. Ja sitten Algreni 7-5. Ja Team Liga. No niin, nyt sitten. Onko valmis? No niin, sitten Kristin Algren järjestävä seuran edustaja 53V. Sosiaalityöntekijä Hämeenlinnan kaupungilla palveluksessa Hämeenlinnan kaupungissa. Hanna Ahola valmentaa. Hanna näyttää olevan huoltajana. No niin, huolella ja rauhallisesti vielä. Saara Salonen, Äänikoske Huiva, 102,7,5. Se on väärä kuorma. 103,7,5 pitäisi. Joo, tulossa 102. 130. Ei voi.
137 puolella nyt. Onko valmis? Ei paina mitään. Roppa tiukkana. Ja näin nostoa salilaakso jatkaa 105,5. Ja näin sitten siinä on salilaaksolla omat henkilökohtaiset ennätysraudat. Vitosella kohenee oma ennätys. Tanko valmis. Tiukkana siihen nyt. Kunnolla painetta. Rauta. Hyvä! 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 Ja hyväksytty nosto, hyvä. Jatketaan Liisa Asantti sitten, 106,5. Nummela Aero Lifters. Jokivirta on valmistaudu. Tanko valmis. Hanilissu. Tämä on selittänyt. Tämä on pizza. Kunnolla selkää. Jokivirta valmistautuu nyt sitten Liisa Asantti. Paineella irti sitten. Hyvätä vasten. Pienet askeleet. Ja kerää happeet. Ja syvälle! Anna mennä vaan! Ja syvälle menee! Sieltä tulee! Sitten tulee jokivirta, 165. Ei enää muutoksia alkavan ryhmän aloitukseen. Jokivirta, team 365. Tanko valmis. Omat ennätysraudat. Pohjolaan Luotonen valmistautuu. Saa kannustaa. Kovaa nyt! Huolellisesti!
sinne. Sitten 167,5, Jonna Pohjola, Luotonen valmistautuu. Tanko valmis? Täysiä nytteen! No niin, sitten. Keskellä tiukkana. No niin, 90 nosto, hyvä. Sitten Annina Luotonen, 190. No niin, sivua Anina, yritysasiantuntija, maanviljelijä, 35V, Power Lifters. Porion seura, Jari Saine huoltaa valmentaa, 3 kertaa SM-kisojen ykkönen, Tanko valmis klassisessa voimannostossa. No niin, aset sieltä! Nyt lähdetään! Kunnolla sitten! Sivua omaa ennätystä. Näin kuuluu hakee! Aika siihen! Sitten. Jaa, niistä on 10 tauko, joo, sori.
Ja näin sitten. Minuutin kuluttua aloitetaan ensimmäinen penkki. Kunnettaja on Kristiina Kolmer, 52,5 kiloa. No niin, sitten nostaja. Tanko valmis. 52,5. Kristiina Kolmer. Helsingin Tarmo. Ja valmistautuu Nyman. Hyväksytty. Sitten Outi Nyman Joensuun Puttipojat 60. Lehto valmistautuu. Onko valmis? Ja Lehto valmistautuu. Te nyt on sitten Outi Nyman, Joensuun Puttipojista 60. Muista merkki. Rakennusmaari. Hyvä. Ja 90 nosto. Katarina Lehto jatkaa, Max Power 65. Tanko valmis? Eli täällä 7. Joo, ja mikä painaa? 65 on nyt tangossa ja se on Katarina Lehto. Ja saadalainen valmistaudut. Ja 90 nostaa. Sara Aine, Team Nordic Thunder. 72,5. Tanko valmis. Tutkija 42V.
lauleskelee. Ja kuuluu naisten A-luokan voimistelu kerho. No niin. Tätä ei hyväksytty nostaa. Jatketaan Müller 75. Valmistautuu samasta painosta Honkonen. Müller on viestintäsihteeri, 31-vuotias. Joensuun seuran idän voimailijoiden edustaja huoltaa Pekka Müller. Valmentaa Juha Olli. Ja näin tanko valmis. Müller. Koiraharrastuksia ja neulomista myös voimanoston lisäksi harrastaa. Ja 90 nostaa. Sama paino, Milja Honkonen, Tampereen voimanostajista. Tanko valmis, Honkonen. 28-vuotias lääkäri. 75 on aloituspenkki kuunneluksessa. Perheeseen kuuluu myös koira ja avopuoliso kirjoittaa. Hyvä. Hyvä. Hyväksytty nosto, hyvä. Sitten Aurora Jokela, Lohjan kodaus, 77,5. Tanja Koskinen huoltaja valmentaa nuorten 23. pronssimitalisti viime vuodelta. Tänä vuonna. Tanko valmis. Ja lenkkeily pampikoiran kanssa myös ja oman aikansa Auroran vapaa-ajasta. Lohivoa valmistautuu. Ja näin hyväksi. Hyvä. Tuulia Loivoa, Kankaanpää voimailijat. Ja Kankaanpää voimailijat oli seura, joka jälleen viime vuonna voitti tämän. Reikä 5, turva 4 ja... Voimamaalia. Loivoa. 102,5. Ja näin tanko valmis. Lahtinen valmistautuu. Ei, minä lähtenä, toi on jättä.
Mila Lahtinen 105. Kolme valmistautuu. Mila Lahtinen 105, Savonlinna Jyry, tanko valmis, esitys opettaa. Vastaava. Joo, Honkanen valmis valmentaa. Ja penkkivuoroksen. Suomen ennys. Sarjassa 76 kiloa. Mitäs se sitten on? Hyvä! No niin, hyvästi nosto. Se on Miran nimissä, se on mennyt 112,5. Sitten toinen kierros, 5-5. Kristiina Kolmer, Helsinki Tarmo. Tanko valmis. Kristiina Kolmer. 5-5. Nyman valmistautuu. Ja 9. nosto. Outi Nyman, Joensuun Puttipojat. Lehto, valmistaudu. Tanko valmis? Voima on kyllä. Näin sitten Outi Nyman, Joensuun Puttipojat. 6-5. Ja 9. nosto. Katarina Lehto, 70. Max Power. Sivuoma ennätystään. Laine valmistautuu. Tanko valmis? Painaa. Noin, hän tietää, että tuli reippaatti. Ja 90 nosto, hienoa. Saarelainen jatkaa 7-5. Reikkiä
Saanko valmis? Ha! Saara oli viime vuoden pronssimitalisti. No niin, ja 90 nosto, hyvä. Müller, 77,5. Eini Müller, Ida Voimalijat, Juha Olli valmentaa. Tanko valmis? Jokela valmistaudu. No niin, hyvä nosto. Kolme valkoista. Jokela 80, Lohjan podaus ja sama paino valmistautuu. Honkonen. Ja nyt sitten Jokela, Lohjan podaus. Tanko valmis? Sivua omaa. Ennätystään täällä, no niin, Aurora on ennenkin tullut tää rauta. Nuorten Essen pronssimitalisti tänä vuonna niin penkissä kuin, en 23 ikäluokan, niin penkissä kuin voimanostossa pronssia. Ja hyväksytty nosto. Hyvä. Ja Honkonen. Taanko valmis? Hyvä. No niin, Lohivuo 102,5 uudestaan. Ja sitten Lahtinen. Lahtinen Kolver valmistautua. Tääkö valmis? No niin, nyt Tuulia.
10, Lahtinen. 8, turva 5 ja annetaan. Tanko valmis. Kunnalla. Savonen Jyry. Sitten kolmas kierros tässä ekassa tässä 76:ssa. Kristiina Kolmer, 7,5. Tanko valmis, se tulee sitten Kristiina Kolmer, Helsingin Tarvo, 5,7,5. Hänen henkilökohtaiset ennätysraudat. Ja valmistautuu Nyman. Poista. No niin, siellä tullut jo. Nyman on jo paras. 62,5 oli ennen tänne tuloa ja 65 on tehty, 2,5 kiloa tehty lisää jo. Ja nyt tämä tulee vielä ylös 70. Penkkipunnuksia tulee 7,5 kiloa kohennusta tällä reissulla. Tanko valmis? No niin, nyt sitten. Ja nyt kaikki peliin. Lehto valmistautuu nyt sitten. Nyman tekee hyvän tuloksen penkissä itselleen. Ja merkki. Siitä. Katarina Lehto 7,5. Sitten Max Power. Tanko valmis. Siinä. No niin nyt. Katariina sitten. No, kunnon rauta siihen nosto. Paina! Ei. Heini Myllen 80, se on paino, Laine sitten valmistautuu. Heini Myllen. Tanko valmis.
No niin, hyvätkin nosto, hyvä. Sitten saadalainen 80. No niin, sitten. Saadaan omat rekkapainot siinä nyt sitten, ei muuta kuin töihin, töihin, töihin. Tääkö valmis? No niin, nyt sitten. Nyt runttaat se. Oma rekka. Oh. No niin, paketti tasa muistaa. Kun on paine sinne. Jo kello valmistaudu. Ei, ei, ei lähtenyt. Saadaan syliin se. Seuraava. Aurora Jokela, Lohja Podaus, 82,5, sama paino valmistautuu Honkonen. Yksi nosto vielä muuttaa aikaa. Tämän noston aikana on vielä tulevan ryhmän aloitusta. Tanko valmis, Jokela. Sama paino. Ei enää muutoksia alkavan ryhmään. Honkonen sivua omaa ennätystään. Tällä 82,5 raudalla. Tanko valmis. Lohivuo Lahtinen valmistautuu ja sitten Saloninkin rupeaa vähän ajattelemaan jo. Nostoaikeita. Ja nyt sitten. No niin, sitten mennään. Ei lähtenyt. Ei lähtenyt se miljen pyyttiin. Lohivuo 107,5. Mats Winneri, Lamminen valmentaa. Viime vuoden opeamitalisti, paljon merittejä. Tuulilla on myös nuorten ikäluokissa Kankaanpään voimailijoiden edustajana. Tanko valmis? Ei vielä. On. No niin, Tuuli sitten. Ja valmistautuu Lahtinen, Salonen. Sitten Mira Lahtinen 110. No niin, 110 uudestaan. Nyt tehdään siitä sitten. Onnistunut rauta. Salonen valmistautuu. Tanko valmis? No niin, Mira, nyt sitten. Kova nyt. Se on se
Toi johto meni vähän niinku... Laitetaan 15 kiloa meidän lukkoon. Sitten uudet nostajat saada Salonenän kesken. Uiva 5-5. Taku valmis. Salonen 5-5. Aloitus sitten Kristiina Ahlgren, 60. Reikä 13, turva 6 ja asetaan. Tanko valmis? Tää lukee 9 korkeus. Ei. Mistä näin tämmöset on tullut? Reikä 9 ja mitä muuta siellä lukee? Turvakutonen. Ootas 9. Annetaan. Ei anneta. Ei anneta. Kaikki vähän Asantti valmistautuu. Osta merkit. Hup! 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 No niin, hyvä nosto. Hyvä, kolme valkoista. Sitten tulee Liisa, saatiin 80. Liisa on liikenneopettaja. Tummella Aidon lifteys. Huoltaa valmentaa Leena Jokitalo ja näyttää siellä olla Pervi Sirkien juonessa mukana. Ja valmistautuu Savi Laakso. Taako valmis? Asantti. Joo,
nosto, hyvä. Sama paino, Savilaakso. Marjakaisen Savilaakso. Oulun Salon taisto. Tanko valmis. Anestia hoitaja, 36-vuotias. Arin sivua omaa parastaa tällä. Niin, painetta siihen. Kevyt aloitus. Jonna Pohjola 9,5. Kokkolalaisseuran Nordic Powerin edustaja. Luokanopettaja, opiskelija 32V. Valmentaa itse itseään. Tanko valmis. No niin, Jonna. Puolella. Jokivirta valmistautuu. Kevyt hyväksytty. Jatketaan, tulee Elvira Jokivirta, 9,5. Luotonen valmistautuu. Tanko valmis. Oni ei ollut kunnolla syyttä. Jokivirta 32V, Team 365. Sitten tulee Anina Luotonen, 115. Reikä 12, turvaneli. Yritysasiantuntija, maanviljelijä, 35V. Tanko valmis. No niin, hyvä aloitus siihen sitten. Tarkasti vaan. Painat se asento sinne. No helppoja. Salonen valmistautuu. Saada Salonen, 62,5. No niin, Salosen omat henkilökohtaiset ennätysraudat siinä. Teijo Hytönen huoltaa ja valmentaa. Tanko valmis. Hyvä.
Kyllä ne on. Tule! Hyväksytty nosto. Se on vain edistys. No niin, sitten Kristiina Aasteen 6-5. No niin, sivu avaa Kristiinan ennätystä. Henkki Purjoksen Mastersien N50 ikäluokan kopeaa helmikuussa Oulussa. Tanko valmis. Ja pitää saavutuksena, että saa olla mukana nyt täällä. Savilaakso valmistautuu. Ja 90 nosto, no niin hyvä. Sitten jatkuu Sami Laakso, 85. Tanko valmis. Sami Laakso, 85. Kunnon hapet siihen sitten. Sieltä niin, tuo enää! Hyvä! 2-1 nosto hylättiin. Sitten tulee lisäsanti, 87,5. Numero sitten ristiläisseura. Tanko valmis? No niin, Liisa. Sitten tuli Jonna Pohjola 9-5. Ja valmistautui Jokivirta. Valmis.
No niin, jatko nosto. Joki virta 9.7.5. Onko valmis jokin virta? 9.7.5. Luotonen valmistautuu. Ei tullut nyt siitä. Sitten Luotonen 120. Sivua omaa henkilökohtaisesta ennätystään tällä raudalla. Reikä 12, turva 4. Kolmikertainen Suomen mestariklassissa voimannostossa. Kerran Suomen mestariklassisen penkkipurennuksen kilpaa. Sille kilpaa SM-kilpailussa. Klassisen voimannoston maailmanmestaruuskilpailujen kutonen. Tanko valmis? Annina Luotonen. Salonen valmistaudu. Ja lähdetty nostaa. Salonen, kolmas kierros. 6-5. Onko valmis? Salonen. Älä koske huimaa. No niin, 2-1 nosto hyväksyttiin. Jatketaan. No niin, sitten Kristiina Ahlgren 6.7.5. No niin, nyt Kristi sitten tää. Tää on valmis. Niin, nyt Kristiina on omat henkilökohtaiset ennätyspainot. Niitäkin nyt parannetaan. Kun on paineet sinne. Muista ne merkit. Tiedä loppuun asti!
Sitten tulee 85 Salilaakso, Oulusalon taisto, Asanti, Pohjola valmistautuvat. Marja-Kaisa Savilaakso, Oulusalon taisto, Tanko valmis, 85. Asanti valmistautuu. Asanti 92,5. Reike 13, turva 6 annetaan. No niin, sivua Liisan omaa henkilökohtaista ennätystä. Tanko valmis? Tanko valmis, 97,5, sama paino valmistautuu, Jokivirta. No niin, nyt sitten, Jonna. Tanko valmis ja Luotonen on valmistautuu. No niin, sitten. Elina Jokivirta. Kyllä. No niin, sitten Anina.
Siinä on ovat. Nyt sitten. Pauli-Lihteis Pori. Tää onko valmis? Nyt sitten aina palaa. Nyt kunnolla! Sitten.
4 minuuttia aloitetaan. Ensimmäinen on Jokela, jolle kuormaus 130. Ja näin, onko valmis vai onko on? Jokela, 130. Honkonen valmistautuu. Napakasti uudestaan. Ja hyväksytty nosto. Onko valmis? No niin. Familia. Tampereen voimanostajat. Varma aloituspaino on. Yes. Ja näin hyväksytty nostoa Nyman. Kolmeri valmistautuu, Nyman. Tanko valmis? Ja hyväksytty nosto. Sitten tulee 150. Kristiina Kolmer, Helsingin Tarmo. Tanko valmis? Toi tankoteline on niinku, toi tähteline kuuluu tuolle puolelle. Siinä on toi tappi, toi vitosen, missä täällä puolella. Siinä on toi tuolla. Ja näin hyväksytty nosto. Sitten on. Tulee Heini Müller. Heini Müller ja 165.
valmis. Lihto valmistautuu. Ja 90 nostoa. Sitten tulee Katarina Lehto, Max Power, 167,5. Tako valmis. Tanko valmis. Tanko valmis, Lohivuo? No niin, Tuuli, ja siitä sitten. Lahtinen, se meni nyt toinotto nykyjä, Lahtinen, minä Lahtinen, 180, Savonlinna Jyry. Jokela. Tanko valmis. No niin, minä edelleen. No niin. Näyttää nyt siltä. Kova nyt. Vedä, vedetään. Vedä, vedä. Hyvä. Hyvä. Sitten luokittaa toinen kielä. Hyväksytti nostaa. Hyvä. Toinen kierros, Jokela, 137,5. Thank you.
Tanko valmis. Toinen kierros. Aurora Jokela. No niin, Jokela, se on henkilökohtaiset ennätyspainot. Maastanostossa. Paina ylös vaan se! Vedä! No oi, hyvä, siitä on. 2-1 nosto hyväksyttiin. Ja jatketaan. Tulee Milja Honkonen Tampereen voimanostajista. Honkonen sivuaa tällä maastonostolla omaa ennätystä ja myös yhteistulos, mikä tulee sen jälkeen sivua hänen parastaan. Tanko valmis. No niin. No niin, ja 90 nosto, hyvä. Outi Nyyman jatkaa, jos on punttipojat 147,5. Sitten se ei ole hänen ennätys, mutta yhteistulokseen tulee 15 kiloa lisää. 15 kiloa kohenee tämän onnistujen nostolle yhteistulos. Tanko valmis. Oi vaan. Kolmeri valmistautuu. Vedä! Ja näin 9 nosto. Kristiina Kolmer. Helsingin Tarmo 105,5. Hänen ennätysraudat ja kymppi tulee yhteistulokseen. 2,5 kiloa vastannostoa lisää tulee ja kymppi yhteistulokseen. Parannusta. Lohivuo valmistautuu. Tanko valmis? Sitten Tuuli ja Lohivuo 172,5. Tällähän mennään ihan sinne. Onnistunut nostolla sinne totosijoille. Tanko valmis? No niin, nyt Tuulia. Niin, nyt ylös sieltä.
Ei. Nyt kaksi. Yksi nosto ylättiin. No nyt menee tuulijalla tiukas, mutta vielä on yksi paukku jäljellä. Sitten Lehto 172,5. Sivua Lehdon parasta ja vastanostossa tanko valmis. Lehto, ole hyvä. Max Power. No niin, ota sieltä noin. Ja hyväksytty nosto, kolme valkoista. Hyvä. Sitten Heini Müller jatkaa 175. Sivua hänen omaa ennätystään ja 2,5 kiloa tulee kohennusta yhteistulokseen. Müller. Onko valmis? Saaralainen 180. Sitten Lahtinen valmistautuu. Tanko valmis. Lai Saaralainen. Team Nurtado. No niin, nyt sitten. Niin, nyt sitten otettava. Vielä! Hyväksytty nosto, hyvä. Sitten Mira Lahtinen, Savonna Jyry, 190. Näyttää siltä, että kyllä Mira Lahtinen nyt menee kohti kirkkaita. Kirkkaita. Tässä vaiheessa voisin ennustaa. Tanko valmis? No niin, 190 ja siinä Lahti. Se on sivua hänen omaa henkilökohtaista ennätystään. Ja 2,5 kiloa tulee jo yhteistulokseenkin hänelle Petrausta. Sitten viimeinen kierros tässä 76. 6 nostaa tilaisuus muuttaa alkavan ryhmän aloituspainoa. Nyt sitten Jokela Aurora, Jokela.
mennä, mennä, mennä! Anna mennä! Ei mennyt. Hyvä yritys, hyvä yritys. Honkonen. Vilja Honkonen, 145, Tampereen voimanostajat. Vitonen tulee lisää maastanosto tulokseen omaa henkilökohtaan ja samaten yhteistulokseen. Nyman valmistautuu. Nyt sitten Honkonen, Vilja Honkonen. Tanko valmis. On kunnan 28-vuotias lääkäri. Konsti Sarvela huoltaa, valmentaa Juho Uusisaari. Ja hyvä, sitten nosto. Hyvä. Sitten Outi Nyman, Joensuun Puttipojat, 150. No niin, omat ennätysraudat siinä tulee. Kymppi maasta nostoa lisää. Ja yhteistulokseenkin tulee. Eli 10 kiloa siitä tulee. Tanko valmis? Eli! Täysillä nytte. Kaikki peliin. Ja vielä! No niin, hyvä. No niin, ja hyväksytti nostaa. Hyvä. Sitten on 365. Ja näin Tanko valmis, Kolmer, Helsinki Tarmo. Omat ennätysraudat siinä. Kympillä paranee ennätys ja 17,5 kiloa tulee lisää yhteistuloksia. No niin, sitten Kristiina. Nostoja, tärkeä nosto Lohivuo. Nyt Tuulia. Ei löydä paineita liikaa sulle, mutta kuitenkin. No nyt sä oot... Hopeamitalin nosto, voi näin sanoa. Nyt on onnistuttava tämä ja kaikki siihen nyt. Hopeamitali, muuten se on sitten tiedät. Ei löydy Tuulia liikaa paine, mutta ota nyt tämä, ota nyt tämä. Tanko vaan. No niin. Kaksi
yksi nosto. No pian nyt, pian. Onko valmis, Lehto? No niin, kato! Ja puoli, Müller. Müller tekee saadun 400, jos tämän saa. Ja saahan sen jo 400 menee rikkiä. Seitsemän puoli. Kohenee. Mä oon sanonut se tulos, eiku yhteistulos. 707. Taanko valmis, ei kun 7,5 kiloa maastanostossakin tulee lisää. Ja 400 tulee saunaksi. No niin, nyt on tasaraha veto. Homma ennätys tulee sitten, se on hieno homma, kun saa sen rikki 400. No niin, nyt on vähän painetta siihenkin, mutta sillä nyt ei... Sillä ei palkintopallille pääse, mutta neljäs sija siinä taitaa olla nyt. No niin, siitä vaan nyt. Sitten Saaralainen, 187,5. Siitä vitosella kohenee kyllä. No niin. Tässä sitten. Taanko valmis? Saada Laine ja nyt tässä sitten Brunssi-Mitali. Laine kyllä, näin voi sanoa, siellä on jo muilla pohjat, että ei ole enää muita. Brunssi-Mitali. Brunssi-Mitali, vaikka tässä miten vaan kävisi, mutta no niin, Laine saadaan. Ota se. Ei. Sitten Mira Lahtinen, 195,5. Se on sarja 76 kiloa. Maastanoston suomitusraudat. Avoimessa ja nyt se on Ellen Grönlund. Sippo Varjainen, kun on enemmistö nyt pitää halussaan. Pitääkö kauan, niin se riippuu sitten Mira Lahtisen voimista ja nostosta 195,5. Mira Lahtinen. Suomitusraudat ja sitten Aalgren valmistautuu.
Tanko valmis? No niin, nyt sitten Suomen ennätysraudat. Millä on? Millä on jo Suomen mestari tässä sarjassa, mutta nyt haluaa vielä kruunulle sen päälle vielä Suomen ennätyksen nyt sitten ottaa nimiinsä. No niin, Milla nyt? Ei, sekin on jo oli. Suomen mestaruus kuitenkin. No niin, sitten Kristiina Ahlgren, 92,5. No niin, Tanko valmis sitten viimeistä aletaan viemään tässä. No niin, Krissi nyt sitten. 92,5 on siinä Kristiina Ahlgren. Niin, ja hyväksytty nosto. No niin, ja sitten on jo yhteistuloskin. Sitten Saara Salonen, 130. Tanko valmis, Salonen? Ja Ahlgren jo korjasi omaa yhteistulostaankin 30 kilolla. Ja hyväksytty nosto. Savi Laakso, Oulun Salon Taisto, 152,5. 104. Tanko valmis? Tanko valmis? No niin, tuohon mennään. No niin, nyt sitten. Peace.
Tää onko valmis jokivirta, ole hyvä. Ja valmistautuu Asanti. Sitten Asanti 185. Tääkö valmis? No niin, sitten 185. Ja sitten Luotonen. Mun on paineet sinne! Paukut kiinni! Ja sitten jatketaan Luotonen, Annina Luotonen 210. No niin, Luotonen jo menee siellä kohti korkeata pallia. Tanko valmis 210. Saldoksikin tulee 515, kun tämän Annina nappaa. Mutta sitten siellä onkin himmemistä mitaleista Asanti versus Pohjola. Yes! Ja hyväksyttiin nosto kyllä. Sitten tulee uusi kierros, Kristiina Aagren 102,5, Salonen valmistautuu. Kristiina Aagren omat ennätysraudat siinä maastonostossa. Nyt tanko valmis, 102,5. Salonen valmistaudu. No niin, Kristiina, nyt sitten. Yhteistuloksia tulee jo hirveät. Täällä on 90 nostoja, yksi paukku on vielä jäljellä. No niin, sitten tulee Saara Salonen Äänekosken huima, 142,5. Salosen vastanosto. Ennätys 2,5 kiloa kohenee ja yhteistulokseen tulee jo 15 kiloa lisää. Tanko valmis? Salonen. Veto, tulee!
Tää on hyväksytty nosto. Savilakso, seuraava Oulu-Salon taisto. 162,5. 150. No niin, Savilaaksollakin. Sitten kun tämän ottaa, niin se on kohenee maastanostotulos ja sitten tulee yhteistulos, kohenee ja se tulee olemaan sitten 400 kiloa, 400 tasan, kun tämän otat. No niin, nyt on semmoinen taas tasarahan päivä tässä. Tanko valmis? Hyvä Marro! No niin, Oulu sanoi taisto. Nyt otat tämän, niin Jonna Pohjola valmistautuu. Voima on ykkönä vaan. Sitten Jokivirta. Tuolla painetaan. Ja vetoja! Hyvä! Ja hyväksytty nosto. Jonna Pohjola, Nudi Power, 167,5. Siinä on nyt sitten Jonnallakin omat ennätysraudat vedossa. Ja yhteistuloksiakin tulee jo sitten 12,5 kiloa lisää. Ja siellä sitten Pohjola Asantin näyttää käydä nyt sitten näistä himmeistä mitaleista taistoa. Vuotonen jo menee siellä menojaan kotiin. Suomesta ruutta. Tanko valmis? Oli ja vetoja! Ja hyväksytty nosto. Sitten Jokivirta, 172,5. Se ei nyt vaikka Jokivirtaa, niin se ei Jokivirtaa nyt. Vielä tämä nosto jää palkintopallille, mutta vielä on yksi paukku jäljellä tämänkin jälkeen. Tanko valmis, Jokivirta 172,5. Se on Jokivirran maastanostossa oma henkilökohtainen ennätys. Ja sitten Asanti valmistautuu. Kymppiä. Sivua. Sivua hänen omaa ennätystään. Ja no niin, nyt sitten. Sillä mennään tasatulokseen sitten, mutta nyt Asanti on painavampi kuin Pohjola. Että ratkaisu jää vielä sinne viimeiselle. Taako valmis? Mitali nyt voi ruveta mun varoa, että kumpi väri on nyt sitten hopea tai bronssi. No niin, nyt sitten. No niin, se oli siinä. Ja hyväksytty nosto. No niin, nyt. Ja sitten Luotonen 225 ja siitä tulee Luotoselle tulee
tämän sarjan yhteistuloksen suomennetus. 530. Tanko valmis 84. Ei. Tarkistetaan vielä. 192,5. Tarkkaa nyt! 525, kyllä. Se on Luotosen nimissä 525,5 ja nyt kun tulee tämä rauta yle, kun tulee 530. No niin, nyt. Ja jossakin on. No niin, nyt odotellaan vaan, että tuleeko seuraava nosto olemaan Luotoselta. Myös maalta noston suomennetusrauta ja samalla siinä taas yhteistulos suomennetuskoeneen. No niin, sitten aloitetaan. Kolmas on Ahlgren 107,5. Luotonen 230,5. No niin, sitten viimeinen kierro. Ja nyt sitten. Ahlgren. Tanko valmis. No niin, siinä on sitten omat ennätyspainot jälleen. Ja yhteistulokseen tulee peräti 45 kiloa plussaa, kun tämän nappaat. Salonen valmistautuu. No niin, Salonen kymppilä nousee maastanosto ja mitä se yhteistulokseenkin tulee jo 22,5 kiloa kohennosta. Viimeisiä viedään tässä. Ja näin, Tanko valmis. Tiukka veto nyt. Tulee! Mene! Kuka? Ja 90 on hyvä. Savilaakso jatkaa 170 ja Savilaaksoa tekee kanssa. Just teki sen 400 äsken rikko siellä ja nyt tulee 470,5. Omat ennätysraudat sitten Oulusalon taiston. Asiakkaan Savilaaksolla. Anestia hoitaja. Tanko valmis. Pohjola valmistautuu. Noukitte ylös vaan. Hiukkana nyt. Kun on paineet. Ja veto, joo! Veijä! Hyvä! Hyvä!
No niin, hyvä. Sitten Jonna Pohjola, 172,5. Asanti valmistautuu. No niin, nyt katsotaan tuon peräkkäin. Anteeksi, nyt ei olekaan Pohjolan ensin ja sitten on Jokivirta siinä välissä. Ei vielä Asanti valmis. Se ei ole toinen, mutta se oli sitten se on viides. Niin, eli sitten pitää laittaa tuohon. No, sori. Onko vielä lappuja? On lappuja. Niin, vedä yli vaan ne muut siinä. Tanko valmis Pohjola, 172,5. No niin. Nyt sitten katsotaan, eli tulee 437,5, jos tämä tulee ylös. Ei mennyt ihan. Tuosta hylättiin Jokivirta. Jokivirta. No niin, siellähän on. Nyt tuli sitten Jokivirta kuvioihin mukaan. 108 se on. Jokivirta tämän ottaa, niin on... on tuota, Jokivirta on pronssimitali nostaja. 435 tulee. Ja sitten Asanti valmistautuu ja Luotonen. Tanko valmis, Jokivirta? Kaikki peli! No niin, nyt sitten on Jokivirta on painavampi kuin Pohjola, joten nyt on tässä näin on nyt sitten, kyllä, pronssimitalin nosto. Sitten Asanti, 192,5. Asanti on tuota hopeamitalin nostaja, käy tässä nostossa nyt miten tahansa. No niin, 192,5. Omat ennätysraudat, no niin, nyt sitten. Lisbe ja Liisa. Tanko valmis? Oli Lisbetti. Otetaan pikku aplodi. Ja yhteistulos sivua oma ennätystä. Luotonen valmistautuu. No niin, nyt sitten. Ja maastanoston tuota suomennusraudat, molemmat aikaisemmatkin voimassa olevat ennätykset ovat Anninan nimissä, mutta nyt sitten Powerlifters Pori, Annina Luotonen yhteistuloksen sekä maastanoston suomennuspainot, äsken he jo maastanostossa tuli ennätys, mutta nyt sitten äsken. No niin, nyt sitten kahden ennätyksen nosto siinä. Ja viimeinen tämän päivän suoritus. Tanko valmis. No niin, Anina. Ei kelpaa, kun hyvä. No niin. Ja näin hyvät. No niin,
Suomen ennätys toi siinä sitten. Ja tämän jälkeen aloitetaan valittamasti mitaleiden jako. No niin, sitten on nostus tältä päivältä ohja. Tästä mitaleiden jakoon. Ja mitalit tulee jakamaan. Ja mitalit jakaa sitten Suomen voimaluisteliiton varapuheenjohtaja Kai Mattila. Entä tuleeko järjestelmältä seurata ketään? Ei tule, no sitten Kai Mattila. Aloitetaan. Ja näin sitten aloitetaan sarja 76 kiloa. Kolmas ja bronssimitali Saara Laine, Team Nordic Thunder. Ja toinen ja hopeamitali Liisa Asanti. Numero powerlifters.
Ja ensimmäinen suomestari kultamitali, Anina Luotonen, Pollanikkös Pori. Huomenna 9:00 kilpailut alkaa, joten osa viikonloppua ja perjantai, kun lauantaihan tänään, lauantai-iltaa kaikille, lähetys täältä päättyy tähän.